No niin, tervetuloa mukaan tähän helatorstain hartaushetkeen. Me olemme nyt koolla isän ja pojan ja pyhän hengen nimessä. Aamen. Sitten me voimme tässä aluksi sytyttää vielä kynttilän. Se on sellainen pienimuotoinen rukous ja myös sellainen rauhoittava elementti meille. Joskus me ihmiset toivomme, että kumpa olisi joku, joka tietäisi, miltä minusta tuntuu. Ja toivomme, että kumpa olisi joku, joka ymmärtäisi minua ja ymmärtäisi tämän minun tilanteeni, missä juuri nyt elän. Kumpa joku kuuntelisi minua. Ja jos uskomme Jumalaan tai kun me uskomme Jumalaan, niin mietimme ja toivomme, että kumpa se Jumala tietäisi tämän minun tilanteeni ja näkisi minut ja kuulisi ja auttaisi minua. Raamatun keskeinen viestihän meillä on se, että Jumala välittää meistä ihmisistä, Jumala on kiinnostunut meistä ja Jumala rakastaa meitä ja haluaa meille hyvää. Mutta onko tosiaan taivaassa mitään tietoa siitä, että miltä elämä täällä maan päällä tuntuu? Tiedetäänkö taivaassa ollenkaan, että mitä tämä ihmisen elämä on? Mitä se on silloin, kun kaikki menee nappiin? Kokeista ei tule kiitettäviä tai jalkapalloharrastuksessa ei maalinteko onnistu tai pianoa soittaessa C-duurista tulee E-molli tai jotain sellaista. Kaikki ei mene nappiin. Ymmärtääkö Jumala? Onko taivaassa tietoa tästä ihmisen elämästä? Oikeastaan helatorstai vastaa tähän kysymykseen. Helatorstain toinen niistä kirkkovuoden torstaipäivistä, jolloin on siis pyhäpäivä. Yleensä pyhäpäivä on sunnuntai, mutta vuodessa on kaksi torstaita, jotka toistuu vuodesta toiseen. On kiirastorstai, joka on varmaan meille se tutumpi. Jeesuksen viimeinen ateria ja Jeesus koolla opetuslasten kanssa ja syö yhdessä ja ne jäähyväiset. Ja siitä lähtee sitten tämä ehtoollisen perinnekin liikkeelle, mitä joka sunnuntai kirkoissa vietetään. Kiirastorstai on siis se ensimmäinen torstai, jolloin pyhää vietetään. Sitten se toinen on tämä helatorstai, joka on meille todennäköisesti vähän vieraampi. Mikä ihmeen helatorstai? Ei se ihan turhanpäiväinen torstai ole, koska silloin saa esimerkiksi vapaapäivän töistä tai vapaapäivän koulusta siis. Kiitos Jeesukselle myös tästä hienosta vapaapäivän mahdollisuudesta, mutta mitä ihmettä helatorstaina tapahtui? Miksi silloin pitää hiljentyä tai rauhoittua tai juhlia jotenkin, viettää Jumalan palvelusta? Helatorstain Raamatun kohta vastaa tähän hyvin selkeästi. Ylösnousemuksen jälkeen, siis pääsiäisenä, kun Jeesus oli ollut kuolleena ja haudassa pari päivää ja nousi sitten pääsiäisenä taas eläviin kirjoihin, niin hän ilmestyi seuraavien 40 päivän aikana sitten useamman kerran opetuslapsilleen. Ja sitten 40 päivän päästä koitti tämä helatorstai. Ja helatorstaina tapahtui sitten sellainen, että opetuslasten läsnä ollessa niin Jeesus nousi takaisin maan päältä, takaisin taivaaseen. Siis sinne, mistä oli aikana tullutkin, takaisin isän Jumalan luokse.
Ja kun me nyt siis kysyttiin, että tiedetäänkö taivaassa yhtään, mitä tämä ihmisen elämä on? Ymmärretäänkö minua taivaassa? Niin helposti vastaa siis siihen aika hyvin, koska Jeesus ehti elää 30 vuotta täällä maan päällä. Ja sitten kun helatorstaina hän lähti takaisin taivaaseen, niin hän vei kaiken sen tiedon ja voi sanoa, että niin kuin aika perusteellisen kokemuksen ihmisen elämästä, iloista ja suruista, ystävyydestä, petoksesta, naurusta, itkusta, kärsimyksestä, ystävien kun läheisten rakkaudesta ja huolenpidosta ja hylkäämisestä. Kaiken tämän Jeesus kuljetti mukanaan helatorstaina taivaaseen, Jumalan taivaaseen ja kotiin. Helatorstai siis vastaa meille, jotka kysymme, että ymmärtääkö minua kukaan ja tietääkö kukaan, mitä mä nyt elän tässä hetkessä. Että kyllä taivaassa tiedetään. Taivaassa tiedetään ja taivaassa välitetään. Jeesuksen tämmöiset ehkä kaikkein merkityksellisimmät, tai yhdet niistä sanoistahan oli, mitä hän jätti opetuslapsilleen. Ja sanat, jotka hän jätti meille, että minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun asti. Jeesus nousi siis taivaaseen, tietää siellä, mitä meille kuuluu, mutta ei ole siis jättänyt meitä yksin tai hylännyt meitä, vaan on meidän kanssamme ja apunamme ja lohtunamme ja niin kuin tien ja suunnan näyttäjänä. Se on myös kutsu rukoukseen. Rukouksessa saamme kääntyä aina Jumalan ja Jeesuksen puoleen ja jutella kaikki asiamme hänelle. Hiljennytään helatorstain rukoukseen. Jeesus Kristus, sinä astuit ylös taivaaseen, mutta olet luonut olla myös meidän kanssamme täällä joka päivä. Auta meitä jättäytymään rakkautesi varaan ja luottamaan siihen. Kiitos, että sinä tiedät, miltä meistä tuntuu ja osaat meitä auttaa. Ole meidän kanssamme. Aamen. Ota vielä vastaan Herran siunaus. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.